Melko rankkaa on tää retkeily täällä Inarijärvellä. Siinä on sulla taikarumpu. Täällä on iso. No niin, no. Joo, tässä on yksi ehkä mielenkiintoisimmista esineistä täällä meidän näyttelyssä. Ja näähän löysi kirjailija Seppo Saraspää tuossa syksyllä 2003. No kumminkin otettiin asia rauhallisesti, mentiin viikonlopuksi metsälle. Minä menin riekkomettälle ja sitten Seppo meni ilmeisesti kalalle. Ja sitten seuraavalla viikolla meidän arkeologi ja amanuenssi kävi Sepon kanssa hakemassa nämä. Ja sieltähän otettiin, ne oli tuohen päälle aseteltu. Ja se tuohi ajoitettiin. Ja se ajoitus osoitti, että nämä oli laitettu siihen pieneen koloon niin 1200-luvun. Joo, nyt mä tiedän mikä tää on. Tonne heijättiin kaikki ihmiset, ketkä oli tuhmia. Vaikka toi onkin peurakuoppa. Joko Santeri lähdetään? Ei. No miksei? No miksei lähdetä? Eikö muus oo pelottavia? Ei. Enää. Nää pitää olla. Mitä ne on? Korkeja. Näyttää. No ne pitää ehdottomasti ottaa.